Joo. Mä taidan olla Britainissa nyt. Mitäs mulla on? Komia miakka ja... rahaa näyttää olevan. Mitäs sitä sit tekis? No, kai mä lähden sparraamaan tonne metikkään sit, että saa muu auto. Hei, näeksää mua? Kyllä. No voi hitsi, kun mä yritän harjoitella hidemistä. Niin, Näeksää mua nyt? edelleen. No voi hitsi, entä näeksää mua nyt? Juu. Näeksää mua nyt? Noin kyllä enää. Jee, mä onnistuin. Vähän vittu helmei. Kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D. Kuis kala syö? Kalastaminen, se siis mua eniten kiinnostavin juttu, mitä ikinä tiedän. Okei. Mä oon aika hyvä jo. Taidanpa lähteä tästä takas kaupunkiin. Amisa Koukanen. Amisa Koukanen. Aha, Vendor Pai. Vendor Pai. Vendor Pai, saatana! Kuuleeko sä? Vendor Pai. Se on bui. Vendor Bull. No helvetti. Kiitos vaan tosta avusta, kun mä en ihan tiennyt millään toi pitäis toi miekka ostaa. Joo, no naabia pitää aina auttaa. Ja mä oon muuten Varro nimeltä. Mä oon Ponsi. Ja onks sä ennenkin ottanut tämmösiä aloitteellisia Joo, lajeja? aina auta, aina kun näkyy. Joo. Mites muuten kun nämä miekat on näin helvetin pieniä, onks siihen joku syy? Juu, siis on tarkoitus, että ne on pieniä, kun sit se lyö nopeammin. Ja siinä on semmoinen. Skilli nousee paremmin. Juu. Kuule, mulla on semmonen loistava liikeidea. Jos sä annat mulle sun moneet, mä tuplaan ne. Tuplaat. Kuulostaa muuta aika hyvältä, mutta toimiiko se todella? No tietysti toimii. No helvetti, otappa tosta. Kiitos.
Nyt loppuu tää grindaaminen. Tää ei oo yhtään roolipelihommaa. Tää on roolipelisardi. Sun pitää rooli pelata tällä. Saatko rooli pelata? Ei grindausta ole kielletty säännöissä. Ja kuka vitun peli sä oot? Mä oon Game Masteri. Mikä se on? Mä niinku käsken kaikkia tekee mitä ne tekee. Ja sit kun mä sanon jotain, niin sä tottelet. Sun pitää nyt mennä tohon questiin, mitä mainostettiin. Se on ainut Warrior Onlineissa tällä hetkellä. Teidän questit on ihan perseestä. Niissä on huonot palkinnot. Mä en ihme. Welcome adventurers. I am king. I have a quest for everybody. There was the evil dragon that kidnapped the king. I mean, princess. You must go and rescue. Mä en taju yhtään mitään. Mitä toi puhuu? Hei kunkku turpaki, miksi sä puhut englantia? Ei täällä serverillä ole suomalaisia paikalla. Ei ne mitään tajua. Puhu suomea vaan. No joo, teidän pitäisi sitten käydä etsimässä tää prinsessa, että onko vapaaehtoisia? Mä oon vapaaehtoinen. Toi jätkä ei kyllä pärjää mitenkään yksin, elikkä sä sieltä varru lähdet sitten mukaan. En mä halua teidän paskakuesteihin. Mä sanon tuolla Game Masterillekin, että mä haluan sinne, mutta se teleporttasi mut vähän vaan väkisin. No niin, turpa kiinni sieltä tulee bänni, sähän lähdet tälle adventurelle heti matkaan, taju. Perkele! Jos on pakko sit tän kerran, mutta saa olla viimeinen kerta, kun mä tällä saatanan serverillä tuun kuesteille. Kai meidän pitäisi sitä kuestasi lähteä suorittamaan tästä. Joo, mä haen hepaen. No haas nyt sitten. No, missä on heppa nyt? Se karkas. Miksi se karkas? No, se ei syönyt. No, mitä sä koitit syöttää sille? Kalapihvejä. Kalapihvejä? Vitun idiootti! Mitä? No mitä sä luulet hevoset oikeesti syö? Kalapihvejä. No. Ei jumalauta, lähetään nyt menemään helvettiin. Kato, tuli yö. Meidän pitäisi varmaan leiriytyä. No katohan. Tehdään nuotio tähän sitten vaikka. Tää oikein poika. No kai nyt kun sun skillis on ihan perseestä saatana. No, ei. No on se, myönnä vaan. Nää PK:ta noin naapit kohta. Lolololololololo. Port Ort Grav! Auta! Port Ort Grav! Perkele, mana on loppu! Mikäs tää? Nightside potio.
Mitäs helvettiä, tääkin naapi kuoli tästä. Olisiko sille jotain tavaraa? Perkele, komia kirves. Oi, no elossa. Sä just äsken kuolit. Siellä oli healeidit. Ei perse. Hei, joku on loutannut mun ruumiin. No, kamaat, kato itsestään vähän ajan päästä, kun sä oot kuollut. Voi vittu. En kyllä enää ikinä pelaa täällä. En kyllä pelaa. Ei, tää on epistä. Mun kamat, Mä haluun mun kamat takas, ei. Mä vineen GMille tästä. Mä haluun mun kamat. Ei, GM. Saatana, mitä touhuu. Hei, äijä. Tiedätkö sä, missä on semmonen kuestilohikärme? Mä etsin sitä tässä. On etsinyt pitkän aikaa, mutta tiedätkö sä yhtään missä päin? Mä olin elossa kunnes kuolin. XD, 2.D, puoli D. Mitä helvettiä? Ei saatana. Mä en lähde sparraamaan kyllä nyt, mä en jaksa enää. Tulee kuule statlossia, jos lopetat questin. Toi ei oo kovin rope-meininkiä. Statlos, kauheeta sikamaista kiristystä helvettiin. No niin. No, okei, mutta voiko sä teleportata mut sinne tai jotain? No ei. No miksi et voi? No siis kato, kun tää on rope-saarti, ei täällä teletä porukkaa paikasta toiseen. Kyllä jos se yksi telee, niin sitten kaikki alkaa vineen, että pitää teletä. Ja ei se oo siis roolipelijuttu, jos mä niinku teleen porukkaa. Ihan perseestä. No mitä sitten? Se on niinku tuossa suunnassa, jos vaan meet sinne ihan kävellen. Suoraan tohon suuntaan. Jumalauta. Mä menen sitten. Loitsimistaitoni onkin jo huimaavan korkea, mutta pieni harjoitus ei olisi pahitteeksi. Tosin en näe vihollisia missään, joten niitä pitää etsiä. Taivaallakaan ei näy yhtään lohikäärmettä siellä. Vain jotakin lintusia lentelee. Onkohan minulla taika-aineksia mukanani? Kyllä näyttäisi olevan. Hei äijä. Kukas sinä olet? Mä oon Varro. Kuka sä oot? Olen Velho. Velho. Hei Velho, asia. Katsos, mä oon menossa tappaa sellaista lohikäärmettä. Mulla olisi niinku sellainen kuesti. Tulisitko sä auttamaan mua vaikka? Tällaista tilaisuutta olen odottanut jo kauan, mutta olen jäänyt aina paitsi niistä. Lähetään sitten tonne suuntaan. Lähtekäämme matkaan. Tervehdys, arvoisa puunhakkaaja. Onko reppuusi kertynyt jo paljon tammea? Näytät niin keskittyneeltä, että puunhakkaustaitosi on varmasti päätä huimaava. Mistä olet hankkinut varusteesi? Ne näyttävät erittäin laadukkailta. Ei sut paikalla se Afkaa. Se oli tuossa viimeiskin, kun mä menin tästä ohi. Lol! Keymasterin paikalle, bannia tommoselle heti! Urbanned! Oho, Jaha. jatketaan matkaa. Hei äijä. Onks sä nähnyt sellaista lohikäärmettä? Ei täällä mitään lohikäärmettä ole. Tää on mineripaikka ja mikään leijauspaikka. Täältä saa hyvin red ore, green ore, orange ore. Voi perkele, minähän tiesin, että jotain unohtui tästä lohikäärmen tapposeikkailusta. Itse lohikäärme. Piste Spawn Dragon. Siinä se lohtari on. Pahuuden ruumiillistuma.
Ja kai mä menen slaissaamaan sitä, niin mene saa tonne heittelyyn loitsuja sitten. En ole henkisesti vielä tarpeeksi hyvässä kunnossa, mutta odota hetki. No, mä menen tästä. Vas Flam! Fort Ort Grav! Desankt! Vas Ort Grav! Kirottua, manani on lopussa. Voi perkele, eihän nuo pärjää tuolle mitenkään. Nyt tuli kyllä tehtyä teppi. Piste Kill Dragon. Hienoa työtä, urhea soturi. Juu, mä oon aika hyvä, mutta... Kai me luotetaan sitten tosta. Otetaan itse pahuuden aarre. Rahaa niin perkeleesti. Mä oon rikas jätkä. Princess is in Bad Castle. It is in Southhy. Etelään siis. Eihän nuo viholliset osaa päästä edes pois tuolta linnasta, kun ei ne osaa avata oven. Mitäs jos mä kävisin vaikka steppään ne tosta aina yli kuoliaksi? Minusta se ei olisi tarpeeksi roolipelimäistä käytöstä. Perhana keinoäly ei kykene mystään mihinkään. Piste Open Kate. Hei, nyt tää haukas sen oven Mä menen hakkaan, niin mennessä heittelä loitsuja. Relpor! Kalvas Flam! Invas Money! Vasort Grav! Tuollahan pääpahis. Perkele. Helvetti, en mä saa tohon pääpahiksen yhtään vahinkoa aikaiseksi. Nyt tehdään sillä, että täytyy juoksuttaa sitä, sä juoksutat ja mä hakkaan sitä selkää. Millä sinä hakkaat häntä? No tällä tietenkin. No niin, sieltä se tulee nyt. Ei ollut vaikea. Niin perkele, ne on spaavannut uudestaan tonne linnaan. Nyt se roolipelus riittää, mä menen steppaine tällä. Hyväksyn ne tällä kertaa. Vapauttakaamme prinsessa pahuuden vallasta. No ei täällä paljon mitään prinsessaa näy. Ei näy. No ei todellakaan näy, saatana, nää kuistettu ihan perseestä. Ensin pakolla värvätään tämmöiset, ettei ne toimii edes, helvetti. Joo, nyt tässä kävi vähän semmonen pikku juttu, että mä voisin laittaa sen prinsessan tänne paikalle. Mutta okei, tää questi on nyt niinku suoritettu ja saat sitä sitten tämmösen uniikki-itemin palkinnoksi. Tää on tämmönen niinku Wheel of Rally. Vittu, helmi! Joo, kyllä pitäis ollakin. No on. Mä pistän tän talon seinälle heti kun mä saan tolpua jostain. Entäs minä? No mitä? Minäkin haluan. No mitä varten sulle pitäis tää antaa? Sä et ollut tää questi alkubriefingissä mukana, niin sen tapauksessa et saa mitään. Moi.
Vituttaako nyt kun tuosta rattia? Minua ärsyttää todella pahasti. No niin, siitä nähtiin mitä hyötyä sun roolikohdassa oli. Fast flam! Fast flam! Thank you.